Lehtori Nurmio tässä terve. Tuli Naantalin venemessuille ihan extemporeen lähettyy pyörähtää merellä tämmöisellä Arronet 26 Surprise-veneellä, jossa perässä Suzukin 3,5 hevosvoimainen perämoottori 2 potkurilla ja hissillä. Lähdetäänpä katsoa tarkemmin, että minkälainen vene oikein on kyseessä. Kipparina tällä koeajolla toimi Peter Sjöqvist Turun Astrumilta. Turboääni jää pois ja sitten jää vielä ahrinääni ja sitten jää se ihmisen korvaan ei kuule sitä ihan sitä alinta ääntä. Se sotkee sitä puhetta aina. Kuitenkin joku tämmönen vanha rokkari on ollut ja istuu veneessä joku puhuu ja sieltä tausta ääni, niin ihan turha katsoa vain toiseen suuntaan. Ei tiedä mitä ne sanoo. Joo. Käydään tässä kohtaa vähän teknisiä tietoja läpi. Eli tää on 2,5 senttiä yli 8 metriä pitkä, 2,4 metriä leveä vene ja 8 henkilölle rekisteröity. Ilman moottoria paino 1950 kiloa. Kone tosiaan, niin kuin tuossa alussa tuli sanottu, Suzukin DF 350. Kulkupuoli on siis ainakin kunnossa. Ja pahoittelen tässä vähän tätä äänenlaatua, että tämä oli tämmönen extempore vesille lähteminen. En viritellyt erillisiä mikrofoneja. Mennään ihan Insta360 X5 mikin mukaan. Ja välillähän se toimii ihan hienosti. Välillä sopivassa kulmassa. Tuuli vähän suhisee. Tai ei anneta sen haitata menoa. Keli kuitenkin tällainen. Toki tällä veneellä niin erityisesti voisi olla kovempikin keli. Kyllä on sen verran jämerää tekoa nää vehkeet. Voi pitää aika pitkän veneilykauden ja ajaa kyllä kelissä kuin kelissä. Katsottu noita kaikkia yksityiskohtia. On kyllä sen verran järeet hitsaussaumat ja kaikki muut. Että ei tarvii jännittää, jos vähän kolahtelee aallokossa. Ja tässä voi samalla alkaa vähän zoomailemaan katsetta tuohon moottoriin. Eli siinä vähän hissillä lähdetään nostamaan sitä ylöspäin. Näkyy, kun se nousee tuolta ja sitten pudotetaan takaisin alas tuolla tavalla noin. Et saa ainakin ne viimeiset solmut sitten noukittuu siellä. Ilmeisesti semmonen joku 48 solmua tästä saa irti. Tätä kyseistä venettä ei ole vielä ihan hiottu loppuun asti, että jollain vastaavalla veneellä on onnistunut semmosia vauhteja. Et sanotaan, että ehtii sinne mökkisaunaan kyllä sitten illaksi ihan riittävällä vauhdilla. Eikä haittaa, jos pientä aallokkoakin osuu matkalla. Eli jos olet etsimässä tämmöstä vähän niin kuin joka kelin yhteysvenettä, niin tässä on kyllä aika vakuuttava vaihtoehto siihen hommaan.
samalla tässä kun rantautuminen alkaa taas lähestyä, niin voidaan vähän vilkaista tarkemmin näistä myös keulakannelta tätä viimeistelyä, millaista hitsisaumaa täällä oikein on. Ainakin näyttää siltä, että pysyy kyllä paikallaan. Ei ole semmoista ruuvien kiristelyä sitten jokaisen aallon jälkeen. Eli aika asiallisen oloinen kokonaisuus kyseessä. Mutta oikein paljon kiitoksia Astrum Turun Peter Sjöqvistille tästä pienestä koeajosta. Muista tykätä videosta ja kanavan tilaamistakin kannattaa harkita, jos veneilyvideot kiinnostaa. Nähdään seuraavilla veneilyvideoilla. Se on